Ei siis, en mä tarko mitään niinku mielettyjä bileet järjestää, mut mä oon taaskin tämmönen ehkä viisi. Ja tervetuloa sitten takaisin taas tähän lauantai-iltaiseen onnenpyörään. Kolmas tehtävä on käsillä, aihe on elokuva ja tässä tehtävässä parit välimerkit mukana sekä superyllätyssektori. Ja Pirjo, se oli sitten Matias, hei. Matias, laitatko vähän pienemmälle? Mä en kuule taas yhtään mitään. Ja mä puhun puhelimessa, kuuleks sä? 1350. Ei vitsi, ei se todellakaan. Siis ei kuuntele mua. Pienekoi parkkana. Yksi kappale. Ei varmana, en kutsu sitä. Mä sanoin silleen, no moi kulta. Ruoka ihan kohta valmista. Sori. Mitä? Ei kun Raimu tuli kotiin. N niin kuin Niilo. 3 N. Matias, älä koskaan päädy oravan pyörään, koska sieltä ei hengissä selviä pois. Kaksi koota. Mun mielestä se ei ollut. Ei. Ei kun sitä ei kutsuta. Ei, mä oon päättänyt sen jo. Ei todellakaan. Mun täytyy tuota laittaa sitten tätä pöytää vaan. 750. Joo, niin mä olin sanomassa siitä kysytuliosta. Siis mä ite kävin siellä ekan kerran viime tiistaina. Yksi J. Ja sitten oli Sannelle vähän vokaaleja kaupan. Mistä vokaalit A? A niin kuin Antero. Ja niitä löytyy 5 kappaletta. Moi. Matias, eikä mä herättänyt. Nukutko sä keskellä päivää? En tässä vähän. Makoilin vielä. Kuulostat kyllä just heränneeltä. Joo. Tuu nyt syömään sieltä. Täällä on ruokaa sulle. No, on mulla tossa ruokaa. Mutta täällä on nyt ruoka valmista. Ei sitä hukkaa voi heittää. No ei mulla nyt nälkä. Tulet nyt. Saat vähän rahaakin. En mä tarvii rahaa. Tule nyt. Okei, mä tuun syömään. No, miten sä oot pärjäillyt?
ootko saanut maalata rauhassa? Joo, ihan hyvin saanut maalattua. On ollut aika paljon tekemistä jo. Kiitti ruoasta. Mun pitää lähteä. Mulla on kaikki noita apurahajutskiin sun muita pitää vielä hoitaa. Niin. Otatko sitä rahaa? En mä tarvii, kiitos. Mä pärjään kyllä. Ota nyt. Maksa vaikka laskut. Jää rahaa sitten muuhunkin. Okei. Kiitti. Kyllä mä voin itekin laskuni maksaa. Niin, mä en tiedä, mitä sä naurat siihen. Sehän se vaikea vaihe, se jo tulee maan pois. Kyllä. Joo, kyllä. Tyhjän tilaa. Se on kyllä kokenut siis tosi paljon. Se on jotenkin todella täydellinen niin mun mielestä. Matias. No, onko tullut apurahaa? Mähän sanoin. No. Ei se mikään turha jätkä. Kato. Sille. Pikkipon. Tai hyvä tässäkin päivässä. Ei se niin turha jätkä. Vera! Vera! Haloo? Oikeesti, Vera! Mä en jaksanut mennä himaan. Avaa ei. Haloo? Mä halusin lämpöä. Ja se metelöit täällä tähän aikaa. Anna lämpöä. No, missä se oli teillä? Tovereitten kanssa oltiin vähän ottamassa. Miksi sä hengaat niitten kanssa? Ei ne ole mitään sun oikeita kavereita. No on ne nyt jotain kavereita. Nykyään on sentään todellisia. Miksi sä käännät tätä postia tänne? Miksi sä vaan voi muuttaa tänne itsekin kokonaan? Tuo on varmaan siitä rahastosta. Ne ei tajunnut niitä sanomia. Älä nyt. Kyllä se siitä. Kyllä, kyllä. Ei. Matias, mä oon vähän miettinyt. No. Mä oon vähän miettinyt, että jos mä kysyisin Marialta, että jos säkin voisit tulla sinne meidän kauppaan töihin. No mitä sä naurat? No kyllä sä nyt itekin tiedät, että sun pitää jossain vaiheessa saada ihan oikeitakin töitä.
Et sä voi jatkaa tota vitun taiteilijaelämää lopuksi. Joo, joo. Mihin sä meet? Ja millä rahalla sä eilen ryyppäsit? Se tyttö aiheuttaa sulle pelkkää harmia. Ei se kulta ymmärrä sua. Se haluaa omistaa sut. Ei se tarkoittanut sille mitään pahaa. Eikä kukaan muukaan mua arvosta. Tää voisi ehkä piristää sua. Et sä taas painajaista. Mitä mä teen? Älä nyt taas siitä kilpailusta. Kyllä kaikki järjestyy. Mä en oo sitä, mitä isä musta halus. Hei, sun on pakko luopua tosta taakasta. Ehkä sun pitää vaan mennä oikeisiin töihin. Mä en mihinkään paskatöihin mene! Mä oon vapaa. Toisin kuin eräät. Siis, vittu, kuka sä kuvittelet olevas? Kai sä nyt tiedät itekin, että sä et oo mikään oikea taiteilija. Taide on vapaus. Taide, vittut! Sä oot hakenut 7 kertaa siihen taidekouluun, etkä sä oot päässyt sisään. Siihen on varmaan joku syy. Sä elät sun mutsin rahoilla. Et sä tajua ite, miten vastenmielistä se on. Vitun oksettavaa. Sä oot aikuinen ihminen, ei kukaan normaali ihminen elä noin. Ja toi sun taide. Ei toi ole mitään oikeet taidetta. Ei siinä mitään omaperäistä. Pelkkiä lainattuja sanontoja ja lausahduksia. Ei susta tule koskaan oikeet taiteilijaa. Pettymys.
Ei sun tarvii mennä takas sinne. Kyllä me selvitään tästä. Veera oli oikeassa. En mä tälleen voi elää. Sun isäs varmasti haluaisi, että sä teet sitä, mitä sä haluat. Mä menen Veeralle. Haluaisin valottaa kaiken alusta. Ja kuunnella sua. Mitä sä aina kuunnella sua? Sä oot aina tiennyt, mikä mulla on parasta. Lupaa mulle, että tästä lähtien sä teet kaiken just niin kuin mä sanon. Mä teen ihan mitä vaan. Ihan mitä sä haluat. Mä menen töihin. Mä teen ihan mitä sä haluat oikeesti. Jos annat anteeksi. Mä saat anteeksi. Anna sen olla. Tässä! Sä et oo muuttunut mihinkään! Mene ulos täältä! Ulos! Tämä on mun elämäni naiselle. Oi, kiitos kulta. Mä oon niin ylpeä susta. Seinän.
sun isäs olisi ylpeä susta. Äiti. Mä arvostan oikeasti tosi paljon kaikkea, mitä sä oot tehnyt mun puolesta.